Ja tervetuloa oikein pitkästä aikaa nyt nuuskatestailun pariin. Tänään meillä on vuorossa yksi semmonen, mihin mä henkilökohtaisesti kyllä ihastuin kautta rakastuin hyvinkin paljon. Ja nuuskan nimenä meillä toimii... Vittu! Perkele! Lundgren tarkenna, saatana! Lundgren Mojito Slim, tai Slim Mojito, miten se nyt haluaa ottaa. Tää on tosiaan tää nuuska, niin tää on oikeesti aivan perkeleen hyvää, mutta melko hintavaa. Hinta tällä purkilla oli, otan vähän lunttilappu tonne, 6,30 €, yksi purkki, mä otin testin tätä. Tornin hinta oli 25 € vai 26 €, no any fucking way. Ja se on, niitä ei myyty 10 kiekon purkissa, vaan 5 kiekon. Tämä valmistushan tällä Lundgrenillä on Malmössä, eli Ruotsissa. Tässä on 8 mg nikotiinia tässä. 16,8 grammaa on purkissa nuuskaa ja 8 mg per pussi on nikotiinia. Katsotaanpa sisällä, miltä tämä oikeasti sitten näyttää. Eli Lundgrenin slimi tarkennus, kiitos, kiitän, näyttää tältä. Elikkä tää on huomannut, että mä oon käyttänyt tätä. Nää on melko kuivia nämä pussit. Tää ei oo tosiaan ollut mulla niinku montaa päivää tää pullinia. Nuuskana, kun sitä kattoille erityisesti, niin siinä on tommosia pieniä pusseja. Tai siis tommosia pusseja, mitä vittu noin, reikiä. Tässä se on ajateltu sillä, että tää nikotiini uppuaisi käytännössä paremmin ja se maku niinku ois pummattavasti mukava. Tässä on mä siitä en oikein digannut tästä, että tää on tämmöstä. Tää on niinku muovia tai tämmöstä kumia. Mun mielestä on tosi epäkäytännöllinen. Ite en tykännyt tästä ideasta niinku ollenkaan. Muuten propsit niinku purkista ja sen ulkonäöstä. Iso skippikansi, plussaa, ihan tyylikäs. Lähdetään sitten testailemaan seuraavaksi. Elikkä seuraavana meillä toimisi se maistiaine, mille se nyt oikeesti sitten maistuu, mikä on mun mielipide tälleen. Saa jää nopeasti maku ulos tästä. Mä oon käyttänyt tätä tosiaan melko paljon. Tää on oikeesti tosi hyvä. Tässä on semmonen pieni semmonen suolan makeus. Elikkä tää, jos joku on joskus juonut Mojito Longeroa, niin tää ei oo tosiaankaan sama juttu. Tää oikeesti mä suosittelen lämpimästi testaamaan. Tässä on semmonen pieni salmiakkinen kautta lakritsinen semmonen suolaisuus, mikä täältä iskee. Sitten se on semmonen kiva minttunen maku. Ei oo mitenkään vahvaa. 8 mg, kuten sanoin tuossa aikaisemmin, nikotiinia, mutta tää on kyllä ollut semmonen niinku tyydyttävä kokemus omasta mielestäni. Tässä on se, että niinku tähän tulee semmonen pieni lakritsi salmiakki ja sitten tulee semmonen mintun maku. Tää on tosi hyvä yhdistelmä siinä mielessä, että jos tykkää näistä kaikista niinku minä, niin tää kyllä niinku varmasti maistuu myös monelle muulle. Malta, jos pitäisi arvosana antaa, otetaan se perinteinen, 1-10. Tää on 8. 8 on aika kova sana tälle, koska miksi 8? Mä tykkään siitä, että tässä on nää reijät, justiinsa, jotka tuo tän maun tänne niin tosi nopeasti suuhun. Niin tuo semmoisen kivan maun tänne suuhun. Sitten mä tykkään Slimin uskasta, ilman muuta se on töissä, varsinko meikäläisen, mitä mä teen, jos joku asiakaspalvelutyössä, niin ei tietää sen, että ei voi niinku käyttää sitä niinku lössin uskaa, niin tää on siinä mielessä tosi hyvä, tosi näkymätön huulessa. Totta kai jos sä oot 10 vuotta käyttänyt, niin ei siinä ole se lössikään sillä. Ja mikä ennen kaikkea tärkeintä, niin en mä tiedä. Tää on tosi mun maku. Tää on niinku yllättävän semmonen ihan hyvä makuyhdistelmä. Ja mistä miinuspisteitä? Miinuspisteet lähtee siitä. 1. Se nikotiini. Ei oo. Mun makuun saisi olla pikkusen enemmän nikotiinia. Saisi semmosen pienen jytinän aikaiseksi tuolla huulessa. Esimerkiksi Siberia. Moni on kokeillut sitä, niin siinä on semmonen, tietää sen, että siinä vähän jytisee se niin huulessa. Jos on käyttänyt aikaisemmin niitä pienempiä
nikotiinisia nuuskia. Sitten miinuspisteet. Toinen miinuspiste on tuo skippikansi, mitä mä just äsken tuossa näytin. Ja hintalaatu se omalta mieleltään on semmonen 8-10. Purkki on tyylikäs. Ja tolleesti. Mutta hei! Tää oli hauska tehdä. Mukava, että katoitte ja viihytte ne loppuun asti meikäläisten turhien turinoitten tuurella. Tuulella. Joo. Mutta hei, kertokaa, jos oikeasti meikäläisen tämmönen kertomus ja ideointi tässä miellyttää, niin kertokaa tuonne alas kommentteihin, mitä te haluatte, mä kokeilen seuraavaksi. Mä pyrin, että lähden arvostelemaan myös muita nuuskia, mikäli te tykkäätte tästä. Mä tykkään kyllä. Ja mä teen niitä silloin, kun mulla itsellä on aikaa. Mutta hei, se on ensi kerta, joten se on moro!